tämä rakennushanke, joka tässä nyt on meneillään Tamkilla, tässä rakennettiin uudisrakennuksena rakennusosa, johon sijoittuu ravintolan laajennus, kirjaston laajat tilat ja sitten toimistotilaa niin tuonne ylempiin kerroksiin. Ja saman rakennushankkeen yhteydessä saneerataan tuohon viereen opetustiloja, johon tulee 30 luokkakaltaisia ryhmätyötiloja ja myöskin sitten henkilökunnalle yli 100 ihmiselle työpistetilaa. Ja sen lisäksi rakennetaan tämä yhdysputki Kuntokadun yli täältä Kuntokatu 3 kiinteistöstä tuonne Kuntokatu 4 kiinteistöön. Yhdysputki on pituudeltaan kaiken kaikkiaan 75 metriä ja se sijoitetaan kadun yläpuolelle niin, että se lähtee täältä tämän puolen kiinteistöstä toisen kerroksen korkeudelta ja on sitten kolmannen kerroksen korkeudella toisella puolella. Ja tämähän nyt yhdistää pitkästä aikaa niin kaksi oppilaitosta, mitä on ollut jo jonkin aikaa yhteydessä noin uuteen, mutta nyt tulee niin sisäyhteys ja nyt ollaan yhdistämässä noin 7000 opiskelijan kampusalueet ihan konkreettisesti toisiinsa, eli tämän putken kautta. Siinä on ollut ihan normaalia rakennesuunnittelua tähän putkeen liittyen, että siinä on tietysti ehkä haastavinta on se, että kun se on, tuodaan ihan valmiina osana työmaalle, kuljetetaan kahtena kappaleena ja nostetaan sitten pilareiden nokkaan ja se kahden talon väliin asennetaan, niin se mittamaailman hallinta niin on siinä se kaikista tärkein asia, että kaikki osat sitten kloksahtaa paikalleensa. Että mitään sinänsä mahdottoman ylitse pääsemätöntä ja hankalaa ei ollut, mutta tämmöisiä monia asioita, jotka on ollut sillä lailla niin kuin tärkeitä hallita ihan alusta lähtien loppuun asti. Sinänsä se on ollut ihan normaalia mitoitusta, teräspuolen mitoitusta ja on mallinnettu sitten tämä runko, kun se on ensinnäkin laskettu, ojuuslaskelmat tehty, niin sen jälkeen on tehty sitten 3D-malli tästä, josta on saatu sitten pihalle asennuskuvia ja sitten konepaja on saanut sieltä pihalle sitten osakuvat, jotka se on sitten valmistanut ja hitsannut sitten kokonaisuudeksi ja sitten se on tuotu yhtenä tämmöisenä raakarunkona sitten Skanskan halleille ja on sijaisen varustellut sitten ja nyt se tuodaan sitten ensi viikolla sitten tuohon paikalle. No kyllähän tässä se koko lupavaihe ja tämmöinen erikoinen tapa rakentaa niin kuin periaatteessa naapurin maalle, eli tässä tapauksessa katualueen yläpuolelle, niin se on haastava asia. Ei sitä ei vaan tehdä ilmoitusluonteisena asiana, että tämmöinen tehdään, vaan se edellyttää aika hankalaakin lupakäytäntöä. Ilmatilaa tähän kulkemiseen piti niin kuin rasitteena saada oikeus siihen. Rasiteoikeushan on yleensä joku kulkuoikeus, käyttöoikeus. Niin tässä oli näin, eli että tämän kadun yläpuolista ilmatilaa saatiin käyttää tämän putken rakentamiseen ja käyttää sitten tietenkin sen putken läpikulkemiseksi, kun täältä kolmosesta neloseen tai nelosesta kolmoseen sitten näillä rakennuksilla. No tänään me ollaan nyt sitten viety nosturit pelipaikalle sinne, missä ne nostetaan paikalleen. Sitten on varmisteltu kaikki asiat, mitä on ollut liikennemerkkitoimistoon, poliisille ynnä muita tämmöisiä tilanteita. Kuljetettu painot sinne, lastattu noin kyytiin ja sen semmoista käyty levyttämässä siellä nurmikaistoja, minkä yli joudutaan ajaa. Ja kaikki tämmöinen valmisteleva työ on niin kuin käytännössä koko päivä mennyt tässä. Liikennemerkkejä puretaan normaalistikin erikoiskuljetuksien aikana niin matkan varrelta ja pistetään takaisin paikalleen, ettei siinä sen kummempaa ole. Ja
Yksi portaali joudutaan purkkaan sieltä Kuntokadun päästä, mutta sen hoitaa liikennemerkkitoimisto. Ja ei siinä pahimmat paikat melkein tulee olemaan siinä linja-autoasema, Hervannan valtaväylän ylitys ja sitten Teiskuntien ylitys. No tässä on meidän saattoväkeä, 3 autoa. Sitten siinä on nosturikuskit värvetty vähän noihin rotvallien yli, kun mennään, niin lankutuksiin ja tämmöisiin. Ja mä häärään siinä sitten vie mukana vähän sen. Poliisit on tosiaan siinä toi moottoripyöräpartio ja sitten autopartio. Joo, että nostetaan ensin se terveydenhuolto-oppilaitoksen puoleinen palikka paikalleen ja sitten seuraavaksi toinen tietysti perä. No ne on 40 metriä pitkiä ja ei ne paina, 40 tonnia ne painaa kappaletta. Mitä nyt tämä projekti on, tämä putki, niin se on kyllä jumalattomasti työllistynyt meitä senkin takia, että tiedettiin, että tämä on ensimmäinen, mitä me ollaan tehty tämmöistä koskaan Tampereella ja itse missä ollut mukanakaan. Ja on yritetty kaikki skenaariot käydä läpi, että se menisi nyt kerralla oikein. Ja tähän asti kaikki on mennyt hyvin, on mitattu ja tarkisteltu ja löydettykin virheitä vähän ja vähän korjattu, että nyt sitten nähdään viikon päästä noin, että taas on onnistuttu niin kuin on suunniteltu. Varmaan nyt kaupunkikuvallisesti me ollaan pyritään, tähän liittyy tämä yhdysputki myös siihen, että TAMkin pyritään tekemään niin kuin toinen sisäänkäynti juurikin tälle yhdysputken puolelle, jolloin se liittyy tähän, että tuohon pyritään luomaan tuommoinen niin kuin aukio, jonkinnäköinen kaupunkitila, jota tavallaan tämä yhdysputki myös sitten, että se on toiminnallinen, että se yhdistää nämä sisäyhteyden tekemät eri niin kuin rakennusosien välille, niin mutta se myös rajaa tavallaan tämmöistä kaupunkitilaa. Sen takia se on niin kuin tavallaan väritykseltään liittyy näihin, että liitetään tavallaan tuohon sairaala-alueen valakoseen, että tämä jatkaa tämä kokonaisuus, tämän koko alueen niin kuin tämmöistä kaupunkikuvallista ajatusta tai teemaa. Suunnittelu siinä heti alussa, niin se lähtee tämmöisestä toiminnallisesta lähtökohdasta. Aletaan miettiä, että kun kaksi ammattikorkeakoulua yhdistyvät, niin millä tavalla siinä sitten toimintoja yhdistetään, koska siinä oli aika pitkälle myöskin kysymys. Eli on tämmöisiä yhteisiä toimintoja, kirjastot, opiskelijapalvelut, tämän tyyppiset asiat, ehkä ravintolapalvelut, muut, jossa täytyy niin kuin ajatella sitä, että jotta sitten saataisiin jotain hyötyä tämmöisellä kampusalueella, niin ei kannata pieniin yksiköihin lähteä, vaan keskittää isoja asioita. Ja siihen lähtökohtaan liittyi sitten tämä ajatus siitä, että kun nämä kiinteistöt on tien molemmin puolin, niin jo hyvin aikaisessa vaiheessa ruvettiin miettimään, että jotain tarvii rakentaa tähän välille. On se sitten tunneli tai on se sitten yhdyskäytävä, joka tehdään Kuntokadun yläpuolella. Joo, tänäänhän meillä on tämä loppuhuipennus tässä
meidän yhdysputkessa. Tämän illan aikana ollaan saatu se kuljetettua tähän alueelle, tontille, ja nyt sitten ensimmäinen osanen on tuolla taustalla näkyy, niin on paikallaan. Kaikki on sujunut ihan suunnitelmien mukaan, että pienellä säädöllä ollaan päästy, että ei ole mitään isoja säätöjä tarvinnut tehdä, että kaikki on mennyt niin kuin on suunniteltu. Kyllähän tämähän on erittäin haastava työvaihe, eli niin sen takia on lähdetty tätä tekemään ja tätä yhdysputkea tuolla Härmälässä, että päästäisiin niin kuin siinä työturvallisuudessa minimoimaan riskit. Eli me on tehty se tuolla halliolosuhteessa turvallisesti ja nyt sitten siirrellään täysin valmiina kappaleena tähän paikan päälle. Se on aika iso asia tuohon työturvallisuuteen. Kappaleet nostetaan tänä yönä paikalleen ja oikeastaan ne on niin valmiita, että seuraavaksi sitten tuolta sisäpuolelta lähdetään varustelemaan. Eli siellä on ainoastaan lattia ja matto puuttuu tuolta sisältä, että muutenhan siinä on kaikki ikkunat ja vesikatto on valmiina tuolla, että tämmöisiä viimeisiä liitoskohdan tiivistämisiä ja sitten tämä mattotyö tehdään ja tietysti tämä LVS-työt tehdään vielä tämän jälkeen. Mutta vielä tästä alkuvaiheesta sen verran, että kun mietittiin tätä tunnelivaihtoehtoa, niin siinä hyvin nopeasti selkisi sellainen asia, että tuossa Kuntokadun alapuolella kulkee niin paljon kaupungin kunnallistekniikkaa, muun muassa päävesijohtoon Itä-Tampereelle, niin ei ollut mitään mahdollisuutta lähteä tämmöiseen maanalaiseen yhteyteen, vaan oli tosiaan pakko ajatella, että tehdään se maan päälle. Ja silloin se tehdään kuin, rakennetaan kuin silta, että siitä pääsee sitten myöskin autot ajaan hyvin alta. Eli tämä päätettiin silloin heti 2010, kun ammattikorkeakoulut yhdistyi, ja sitten sitä kautta meillä on sitten tällä hetkellä noin yhteensä 30 miljoonan euron peruskorjaus- ja uudisrakennushanke menossa. Ja 2007 vuonna suunnilleen lähdettiin sitten miettiin sitä, että miten näiden yhdistyminen voitaisiin täällä toteuttaa. Ja tähän yhdistymiseen sitten liittyy ihan oleellisesti näiden kampusratkaisuiden tekeminen niin, että tähän Kuntokadun kampukselle tehdään tällainen merkittävä iso pääkampus, johon pyritään keskittämään mahdollisimman paljon toimintoja. Ja täällä sitten ihan oleellinen kysymys on se, että miten tästä kampuksesta saadaan toimiva, ja se edellyttää tietysti kaikkien näiden kampuksen sisäisten liikenneratkaisuja ja toimintojen järjestelyä, ja siihen liittyy muun muassa kirjastojen. Meillä oli aikaisemmin kaksi kirjastoa, ne yhdistyi tässä sitten tämän uudisrakennuksen myötä yhdeksi kirjastoksi, ja taas sitten putkirakennelma, mitä me odotellaan tässä toukokuun lopulla tänne syntyväksi tai paikalleen nostettavaksi, sanotaan niin päin. Niin tämä sitten mahdollistaa Kuntokadun nämä eri puolilla olevien rakennusten hyödyntämisen ihan eri tavalla kuin aikaisemmin. Mutta tämähän tekee tämän koko kiinteistön esteettömyyttä huomattavasti parantaa. Että nyt päästään säältä suojattuna Kuntokatu nelosesta kolmoseen tai kolmosesta neloseen, eli ei tarvitse ylittää sitten niin kuin katuessa on tietenkin kaikille hyvä, mutta tietenkin jos on liikuntaeste, niin sehän merkitys on entistä enemmän. Eli että voi sanoa, että Kuntokadun kampus on hyvin esteetön opiskelukampus ja opiskelupaikka. Jatkossahan meillä on tavoitteena, että meidän opiskelijoista tuollainen 90% opiskelee tällä Kuntokadun kampuksella, ja ehkä sellainen 10% on sitten tässä Mediapolisia täällä musiikin toiminnoissa. Tämä tulee olemaan sellainen 8-9000 opiskelijan yhteisö, joka tässä putken molemmissa päissä sitten opiskelee, ja toivottavasti ei jokainen ihan joka päivä kulje läpi.
Kiitos.